Rakkaassa kotimaassamme Lounais-Suomessa sijaitsee sen hurmaava ja erikoinen helmi Pori, joka on myös kotikaupunkini. Porissa taas, kuten tapana muissakin kaupungeissa on, sijaitsee Antinkatu. Antinkadun Andreagaatan ja Yrjönkadun Georgsgaatan nimien esikuvina ovat ortodoksiset pyhimykset ja venäläiset ritarikunnat. Pietari Suuren perustama Andreas-tähdistö oli venäläisistä ritarikunnista korkea-arvoisin. Andreas oli yksi Jeesuksen opetuslapsista, jonka kerrotaan vaikuttaneen lähetyssaarnaajana Skyytiassa, joka on nykyistä Etelä-Venäjää, minkä vuoksi venäläiset kunnioittivat häntä erityisesti omana apostolinaan. Kadun nimien usein huomaamattomasta merkityksestä voidaan yhtenä osoituksena pitää myös sitä, että monet kadun varressa sijaitsevat liikkeet, asunto-osakeyhtiöt ja rakennukset ovat saaneet nimensä sijaintikatunsa nimen mukaan. Esimerkiksi Antinkadulla sijaitsevat jo vuonna 1929 valmistunut Antinlinna-niminen asuinrakennus, Antin Krouvi-niminen ravintola sekä Antin Asu Ratsula-niminen tavaratalo. Vielä lukuisampien lienevät ne yritykset ja rakennukset, joille porilaiset ovat antaneet kutsumanimen niiden sijaintikatujen mukaan. Vanhassa kuvassa näkyy Antti Ahlströmin kolmikerroksinen kivitalo Antinkadun ja Etelärantakadun kulmassa. Rakennuksen alimmassa kerroksessa liiketilat ja ovessa teksti kansallismielisten kauppa-osakeyhtiö. Etelärannalla myös koristeellinen puinen kioskirakennus. Antinkatu 2, eli toisella puolella Antinkatua, on Rosenlewin vanha pääkonttori. Siinäkin on muutoksia tapahtunut, muun muassa parveke Etelärantakadun puolelta on kadonnut. Antinkatu 8 kohdalla kuvassa näkyy Porin Hallituskadun entinen Aleksandrankatu ja Antinkadun risteystä ja sen rakennuksia. Risteyksessä olevassa rakennuksessa lukee Bank, pankki, Föreningsbanken, yhdyspankki. Ja Hallituskadun toisessa rakennuksessa lukee Kansallisosakepankki. Toisella puolella risteystä näkyy G.E. Rambergin kauppa ja taustalla Porin kirkko. Katukilvessä teksti Aleksandran katu, Aleksandragatan. Rosenlewin metsäkonttorin kohdalla maisema ei paljoa ole muuttunut vuodesta 1927. Kuvan otti kuuluisa valokuvaaja John Englund. Osoitteessa Antinkatu 6 on Lipsasen talo, arkkitehti von Jansenin suunnittelema rakennus valmistui 1899. Vuonna 1936 on tuntematon valokuvaaja ottanut Antinkadun ja Valtakadun risteyksestä kuvan. Siinä näkyy Jalma Idmanin lasikauppa, keskellä korttelia pohjoismainen osakepankki Nordiska Aktiobanken ja kadun pinnoitteena Mukulakivi. Valtakadun ja Antinkadun risteyksessä näkyy oikealla puutalo Antinkatu 10, joka purettiin 1997. Vasemmalla näkyvä korkea rakennus on niin sanottu Juseliuksen talo ja taustalla näkyy Salaman talo, joka on Valtakadun ja Isolinankadun kulmassa.
Antinkadun ja Valtakadun risteyksessä on niin sanottu Widbomin kulma. Liikerakennus ja asuinrakennus ja kerrostalo. Katutason liiketilassa Widbom osakeyhtiö, taloustavaroita, ampuma- ja urheiluvälineitä. Rakennus on vielä osittain rakenteilla. Kauppatorin apteekista on säilynyt julkisivu. Sen molemmin puolin olleet matalat rakennukset ovat kadonneet ja apteekin oven yläpuolella ollut koristekin on hävinnyt. Kuusikymmentäluvun alussa on liikekulman rakennus jo valmistunut, mutta vasemmalla näkyvä torinlaidan talo on vielä 3-kerroksinen. Kuvassa Yhdyspankin talo vasemmalle jää Viinamäen kulma ja kadun jatkeella vasemmalla on hotelli Satakunta. Oikealla puolella puolestaan näkyy toriapteekki. Pohjoiskauppatorin rakennukset ovat jo valmistuneet ja torin rakennus, niin sanottu Satapaska, on myös valmiina. Josta Ratsulan Torilinna oli alkujaan 3-kerroksinen rakennus, jota sitten myöhemmin korotettiin 6-kerroksiseksi. Torilinnan vieressä oli matala rakennus ja sen vasemmalla puolella Antti Airion liike- ja asuinrakennus, jonka alakerrassa oli Silkki-niminen liike. Tämän vieressä V. Lampisen liike. Seuraavaksi Porin liha ja Mäen kenkäkauppa. Oikeassa reunassa on taas Josta Ratsulan Torilinna, jossa Aro et Korpela Oyn kenkäkauppa. Liikkeen ikkunassa on ilmoitus loppuun myynti 70%. Myöhemmin Torilinnan kupeeseen matalan rakennuksen tilalle nousi Satakunnan säästöpankin uusi toimitalo. Antinkadun ja Galeen-Kallelankadun risteykseen oli rakennettu 1911 arkkitehtien Fagerholm ja Nordman suunnittelema rakennus, josta käytettiin nimitystä Viinamäen kulma siinä olleen kultasepän mukaan. Aiemmin siinä toimi kultaseppä Iisak Sahan liiketilat. Rakennus purettiin 15.11.1958. Osuusliike Kansantalo on pitänyt sisällään huomattavan määrän porilaista ravintolatoimintaa. Antin Grovit, nallepubit, ties mitä kaikkia. Osuusliike Kansasta etelään toimi pieni liikerakennus sekä grillikioski kehysliikkeen vieressä. Säästöpankin rakennuksen monet muistavat Satakunnan urheiluliikkeen talona.
Se oli alkujaan 3-kerroksinen talo ja kuten huomaatte, myös sisäänkäynti oli aivan eri paikassa kuin nyt. Antinkadun ja Mikonkadun risteyksessä on edelleen Voitto Pohjolan talo. Toki siinä on useita eri liikeyrityksiä vaihtanut omistusta. Muuten se ei ihan kauheasti ole muuttunut. Antinkadun eteläpäätä hallinnoi upea Antin linna, joka on saanut nimensä kadun mukaan. Ja viimeisenä kadun eteläpäädyn oikealla puolella Pirtulinna. Nimen syntyä tai talon nimeämistä ei oikein kukaan tiedä, miksi se on Pirtulinna.